Noin 7 uutiset, hyvää iltaa. Norja viettää 13 EU-jäsenyydestä kieltäytymisen vuosipäivää. Äänestettyään EU-jäsenyyttä vastaan Norja on ajautunut kauas Euroopan kehityksen keskiöstä ja muun muassa maan keskipalkat ovat nykyään todella alhaiset. Myös maan sosiaalipalvelut ovat kammottavalla tolalla. Jäsenyydestä kieltäytymisen vuosipäivä on Norjassa kansallinen surupäivä. Valtaosa suomalaisista tuomitsee pikkujouluissa pettämisen. Erityisen tuomittavana pidetään jäiden pettämistä ja sitä, että kepu pettää jälleen. Satunnaisen työkaverin panemisen huomattava osa suomalaisista sitä vastoin antaisi anteeksi, etenkin mikäli tämä tapahtuu voimakkaasti juopuneena. On liikaa vaadittu, että joukkoinnossa jokainen selvittää itse vastuusuhteet. Futuurin käyttö tulee kielitoimiston mukaan lisääntymään. Tämä lisäisi melko varmasti myös konditionaalin käyttöä. Vielä ei ole varmuutta siitä, miten muutos vaikuttaa inessiiviä käytettäessä. Kielitoimiston antaman suosituksen mukaan ainakaan passiivin imperatiivin presenssin yksikön 3. persoonan kieltomuotoa älköön käytettäkö. Tämä noin 7 uutisista tältä erää. Nähdään huomenna uudemman kerran noin 7.